Tervetuloa taas maistelemisen pariin. Tästä on tovi vierähtänytkin ja sellaistahan se on, miten aina menee, että aika parantaa ja viini paranee vanhetessaan ja en nyt sitten tiedä paraneeko tuotanto vanhetessaan, mutta hei, studiossa on taas tänne arvostelija 1 ja arvostelija 2. Kyllä. Eikö se näin mennyt jossain vaiheessa? Lopputeksti oli tämmöistä tarinaa. Kyllä, kuulemma väittää aina tällaista. Ja sittenhän meillä on tietenkin meidän tutut ja turvalliset Iittala-kartiot. Nämä on vielä OG, The Original Gangstat vuodelta X. Nämä on ne alkuperäiset ja ainoat. Ne ei tule vaihtuu ikinä. Joillekin vähän kuluneempaa, joillekin vähän freshimpää. Onko tämä se hetki, kun mä paljastan, että tää ei ole sama kuin niissä joissain jaksoissa? Ei justus. Äijä on huijannut. Anteeksi, sä oot huijannut. No en myönnä mitään. Okei, no niin, hei. Mutta eittämättä, jottei tää nyt meidän liiruttelussa laaditteluksi taaskin kerran niin kuin yleensä. Ehkä meillä on tupannut ehkä vähän menemään. Niin, en tiedä mistä johtuu. En voi kyllä itse yhtään syyllistyä tähän. Niin, tuoks sä hei meidän vierailevaan tähän vai aloitko sä nyt sitten puhaltaa lasia? Mä puhaltamaan, mutta mulla on jäänyt lasipohjalle jäänyt jotain. Ja ei se nyt. Ei se tähän millään nyt lähteä. Lisää proteiinia haittaa. Noniin. En mä usko, että se on proteiini, vaikka tää on nyt jotain. Tää on jotain, mikä täytyy saada irti. Jos sä toisit nyt. No mä tuon. Sä räppäät sit sillä. Niin näkyy, niin tää on one shade, one... Joo. Eli meillä on täällä vieraileva tähtenä Muumi Mehuli. Mitäs vadelman makuinen? Oikein mukava pirtsakan näköinen tölkki, makeus hedelmistä. Ei ole perinteikästä muumilimua, vaan joku Muumi Mehuli juoma. Joo, toi on kyllä ihan kiva, tommonen fresh, tää, miten sanotaan, että toi ulko asuu tässä. Joo. Tölkissä mukavan pirtsakan väriä. Siellä on muutama guotekin vähän muumipappa päässyt heittämään, että elämä on täynnä suuria ihmeitä sille, joka on valmis ottamaan niitä vastaan. Siinä on syvälliset sanat. Siinä on syvälliset sanat. Muumi Mehuli on luonnollisen hedelmän vadelman makuinen mehujuoma, joka sisältää 25% hedelmämehua. Se on ihan se on aika kiitettävä määrä. Kyllä, kuulostaa varsin hyvältä. Ja paljon se on 25% 330 millilitrasta? No nyt heitit kyllä semmoisen. Tuliko ihan kurvepallo sieltä? Kyllä tuli semmoinen 20% on 66. Ei, anteeksi. Nyt mä oon ihan sekaisin. Hetkinen, 10% on 33 millilitraa, niin 20% on 66 millilitraa. Kyllä oli menossa oikealle jäljelle. Siihen vielä 5 lisää, eli 16 ja puoli. Paljon on 66 plus 16 ja puoli. 70, 80, 82 ja puoli. Joo. No niin. Kyllä hyvä. 82 millilitraa. Hedelmä. Vähän takelteli aluksi. Mut hei. Eli on sunkin mielestä ihan kiva. On, ja tässä jos mietit nimeä, sellainen Mehuli, niin jos otat tuon M-kirjaimen ja H-kirjaimen, lähdet ne toistepäin, mitä siitä tulee? Ei justus. Älä. Hemulihan siitä tulee. Niin, eikö se vähän tämmöinen muumihahmo? Vähän tälleen hassuteltu tässä nimessäkin. Joo. Mitä veikkaat, paljonko tästä lisensoinnista on jouduttu maksamaan? No siinä on kerran The OG Moomin Characters. Niin, kuka tätä on valmistanut? Keneltä on hyvä pointti taas muuten. Miettiä, että onko lähdetään katsomaan täältä vähän, näkyykö sieltä vähän huonosti. Meillä on näköjään vähän kellertävää tää kuvakin. No, tuolla. Siinä varmaan valmistajatiedot, aikuisen. Ei täällä ole valmistajatietoja. Hetkinen. Saanko vähän vilasta? No, ootas nyt. Nyt alkoi sormet syyhyämään, että sä haluaisit päästä testaamaan. Kyllä. Tuolla kato löytyy. Sine Brykloff Kerava. Ai jaa. Okei. Ja hei, ei oo mennyt vielä vanhaksikaan. Ei, kato vaan. Joskus näinkin. Mietin sitä, että valmistaako hän myös ihan sen normaalin sanne. En tiedä. En mäkään tiedä. En tiedä. Hei, pistäkää juurikin näin, pistäkää kommentti, jos te tiedätte ja olette kurkannut asiaa. Joo. Mut hei, mikäs ravintotiedot täällä? Katsotaanko vähän ainesosluetteloa. Täällä on vesi, omena, vadelma ja porkkana mehu tiivisteestä 25%. Omena tiiviste, hiilidioksidi, happonomen säätöaine, sitruunahappo, luontainen aromi, säilöntäaine, kaliumsorbaatti.
on sama på svenska. Vatten, äpple... Ei me lähetä tolle linjalle Kyllä se lain. svenska ihan kiva ollut myös. Ei me nyt lähetä. Ei Mut se- huomasitko sä, että yhtään E-koodia ei ollut mainittu? Totta, mutta eikös... Mut siis, no joo. Niin, Vähän kaliumsorbaatti, kaliumsorbaattia taitaa eikö se olla, ole? kyllä. Ja taitaa olla sitruunahappokin joku Joo. happo siinä. Pistäkää Mutta kommaa, jos tiedät. joo, pistäkää komma. Mitä ne olisi. Sitten luetko sä noin? No sen lähinnä ehkä mainitsemisen arvosan 7. Mä näkisin tuossa toi hiilihydraattimäärä, muutenhan tää aika paljon nollaa täällä. Proteiiniksi merkitty silti 0,1 grammaa sadassa. Mutta No, siellä on pikkasen muumilihaa. en kommentoi. Mutta hiilihydraatteja 7,1 grammaa ja sokereita 6,8 grammaa. Okei. Eli se tulee ilmeisesti sit kokonaan täysin noista helmamehuista. Okei. Joo. Selvä. Että tommonen ihan suht sopivan kuuloinen määrä siinä. Joo. Joo. Pistäkö sä avat? No kyllä mä voisin laittaa. Katsotaan jos tästä Katsotaan, mitäs menkää. tuolta vähän Sieltä tällä lähtee. voisi tarjolla. Pitäisikö muuten semmonen työkalu? Mulla olisi semmonen työkalu kotona, miten tuossa on näppärästi auki. Haluatko sä, että meillä on semmonen sorminäppärystesti tässä? Mulla käy kyllä. Okei, kokeillaan joku kerta. Joo. No, vähän silleen. Varovasti taas oli pitkästä aikaa tässä näin. Niin. Joo, ei kannata lähteä. Ja haista, otas nyt vähän Ai niin. tomut. Miltäs? Okei, täällä silmät pyörähtää ympäri suurin piirtein. No niin, että mikäs se oli, mutta se on aika sellainen tuore vadelma. Joo, Aika kyllä. semmoinen, joo. Mä Tuore ajattelin, että vattu haisee. se on aika yllättävän niin semmoinen just freesi. Ei se ole semmoinen vadelma ehkä, joka olisi missään niin kuin, vaikka pikapuurossa tai jossain. Ei se mun Ei mielestä semmonen, ei tuoksu semmonen. Se Joo. oli ihan jees. Voisiko kaataa? Kaadaks mä vai kaadaks sä? Kyllä saa kaataa, jos siltä vaan tuntuu. Mä pääsin heti kaataan täältä näin. Otetaan tosta. Oho, sehän oli vadelman väristäkin. Kyllä. On muuten itse asiassa nyt kun tätä katsoo, niin tässä nyt tää näyttää. Mun limut. No itse asiassa ei, mutta tää vaikuttaa joltain, mitä ollaan maisteltu, missä on alluranpunainen värinä, mikä on myös vähän yllättävää, koska se on kuitenkin atsoväri ja tässä on tämmöiset luontaiset värit. Totta. Niin yllättävän punaiseksi saat noilla. No se on kyllä totta, mutta sitä on aika paljon kuitenkin, 25%. Niin. Mikäs sanois nyt ei meikäläisen harmaat aivosolut lähde tähän hakemaan, mikä juoma ollaan. Tässä värissä vai? Niin. No olisiko se ollut se ramune? Hyvin Ehkä. mahdollista. Hyvin Ehkä mahdollista. se oli se, Kyllä. mutta mun mielestä aika sama sävyinen Mutta taas vähän tuoksuja. Juu. Joo. Tuoksuu vielä voimakkaammin se sama. Kyllä. Ja sit chingit ja siitä sitten. Maistuu vähän eriltä mitä oletin. Joo, mutta aika hyvä. On. Se kun että tässä on niin paljon mehua, niin tää on ihan tämmönen niinku, ei niin keinotekoisen makuinen. Joo, aika sellainen mehunen. On kyllä ihan. Mieto on hyvä. Kyllä. Vois maistua millaisena päivänä? No ehdottomasti ainakin lämpimänä kesäpäivänä kylmänä, niin tää on ehdottomasti hyvä ja jatkoon menevä tuote. Kyllä. Mitäs maku on semmonen vadelmainen, että omenamehua ja porkkanaa tästä en nyt kyllä kauheasti löytänyt. Maku on hyvä. Hyvin semmoinen niin kuin vadelmamehun. Tulee joku mieleen. Mikäs nyt olisi? Viikonloppuna tuli just syötä vadelmapiirakkaa, niin se on vähän liian tuoreessa muistissa tollanen. Mutta on joku leivonnainen kanssa, missä on niinku vadelma. Semmonen pyöreä leivonnainen. Samperi, mikähän se on? Ei se ei ole joku kuningatar leivonnainen tai vastaava, mutta semmonen pyöreä, missä on taikina, siellä on sisällä sit hilloa, niin siellä on vadelmaa. Niin semmonen tulee ehkä vähän mieleen. Joo. Se on Fatserin tekevä mun mielestä tää ollut. Pistäkää kommentti, jos te löydätte ja tiedätte, mistä tuotteesta. Joo. Myydään 2 kappaleen paketeissa. Okei. Kyllä mä ehkä oon nähnyt, että ei mulla kyllä mitään mieleen. Niin kuin, Lapsuudessa mummolla oli aina niitä. Okei. Semmoinen. Siellä oli vadelma täytettä, niin tää vähän maistuu samalta. Neste. Mikäs sun mielipide? Erittäin hyvä. Mä tykkäsin, se on sopiva mieto ja semmonen maukas. Joo. Joo. Ei mitenkään semmonen niinku tungetteleva tai... Kyllä. Ei mitään sellaista jälkimakua liikaa. Joo, se on totta. Et tykkään kyllä. Millaista toi arvosana? No silleen, kyllä mä sanoisin, että tää 7,5 muumia Laaksossa. Tää oli semmonen
10. 10. Kymmenestä. Monestako, mutta jos mä samalla asteikolla lähden arvostelemaan, niin mä annan varmaan ainakin Anna vaan. Anna reilun käden. No niin, joo, sieltä se tuli. Wow. Oho! Olisiko se verran jopa, Eli semmoinen keskiarvona 8. jos pyöristetään alaspäin. Niin, siis Niin, mutta sillä yhteensä. meidän yhteensä. Niin, Joo. yhteensä, niin. Aivan joo, sori ei kato. Ei. Joo, mutta hei. Se oli aika jees. Joo. Mut hei, teille katsojille ei muuta kuin maistelemisiin. Maistelemisiin.